Moi. Tämä on pieni myrskyn tulopäivitys. Mennä sitten lähden pyöräilemään, vai enpä minä sitten lähtenytkään. Kahtelitte semmoset pilvet tuli tuolta. No nyt ne on jo käytännössä noussut tähän. Kai se koko Suomen mittainen ukkosrintama tuolta etelästä aina Rovaniemen korkeudelle. Ja tämän pyöräilyn nyt ainakin aamu päivän puolella pois. Hei, katsiin. Riikka Myrsky kysyy, kun Riika on nimipäivä. Onnea Riikolle. Ottan, saataisko joku salama? Aikanaan laitossa pään päällä kyllä on. Ei sinne mitään. Pesukoneesta vielä sen verran, että minä tavallaan sain sen pelittämään. Tää tutkija asia. Jos jotakin kiinnostaa. Mutta ei tässä nyt mitään. Ei tässä isommin salamoja tälle. Tämmönen sääpäivitys täällä. Katsotaan vielä, jos saataisiin nauhalle. Nauhalle. Pikkusen jyrissee tuossa. Lakkaa tuulla koveen. Joo, pitää ne tuolla sattaa jo näkyy tuolla. Vaaralla rupeaa jo satama, kohta tuloa vettä. Tässä on lähettävä sisällä. Ei siinä tämmönen sääpäivitys sunnuntai.